That's fine. No niin, tässä on minun huone. Ei mikään ihmeen hyvä. Meillä on joku kulma vielä oikein jätteenkäsittelylaitos naapurissa. Että ei kunnit tykännyt, että täällä haisi pahalle, mutta nyt on jotain hajustimia pistetty, että täällä haisee hajustimet sitten. Vessa ja suihku. Hyvin tavallista perua. Tämä on käsisuihku, mikä on Australiassa ainakin harvinaista. Ja nyt jo patteri vilkuttelee loppumista. Onkohan mulla ollut tämä kameraereyksessä jäänyt virta päälle. Tässä on oleskelutilaa, runsaasti tilaa, mutta tämä nyt kodikkaaksi voisi sanoa. Keittiö, joka kuulemma oli täysin käyttökelvottomassa kunnossa, kun hemmat tuli tänne. Mutta on kuulemma sen jälkeen, kun me uhosti, me lähdetään tätä justiinsa, niin siivottu, niin koko kämppäkin on. Mutta ollaan me silti tässä etsimässä uutta kämppää. Lähdetään ihan just kohta katsomaan, että josko me muutettaisiin pikkusen modernimpaan ja mukavampaan kämppää tulla lähempänä Tammelauren keskusta. Yllättävää kyllä tässä ei tuo lentometeli haitannut, vaikka lentokenttä on tosiaan vain parin kilometrin päässä. Kyllä kai tässäkin nyt asuisin, mutta kyllä tämä nyt vastaa suurin piirtein tasoltaan huonointa hotellia, missä olen ikinä asunut. Ja nämä hajusteet ja naftaliinipallot kaapeissa ei kyllä kovin miellyttäviä tuoksuja tuota. Rats lähti justiinsa ulos odottamaan kyytiä. Me tilattiin sieltä uudesta mahdollisesta majoituspaikasta, niin kyyti hakee meidät siihen tutustumaan. Ratseilla on jo ollut, mutta minulle haluaa näyttää vielä ennen kuin se lopullinen päätös tehdään. Kyllä täällä tämän rakennuksen ulkona on ihan hieno. Mutta minäpä lähden nyt Ratsin kanssa uuteen paikkaan. Tämmöistä tämä asuntokompleksin pihalla on. Tämän kompleksin nimi on Diamond District, eli timanttialue. On kuulemma enimmäkseen omistusasuntoja. Joku nainen tässä omistaa 340 kämppää ja on niitä sitten vuokraa ulos vapailla markkinoilla. Palmut ei pahemmin tässä sisäpihalla heilu. Uima-altaassa ei näytä olevan paljon käyttöä.